näin, tervetuloa tämän kertaisen videopostauksen pariin. Nyt on tosiaan niin lähdetty vähän niinku tänne retkeilyn tosi toimiin ja ulkona on pakkasta. No ei siellä itse asiassa pakkasta ole, siellä on varmaan nollassa keli, että ihan niinku jees ilma, mutta lunta tulee hirveellä tahilla ja minä lähdin nyt sitten ajelemaan ja tulin tänne Outokummun erä- ja luontokeskuksen piiriin. Ja oli vähän semmoista huhua, kuulin tuossa, että tämä kota, missä nyt parhaillaan olen täällä Ravilahdessa kodassa, niin tämä onkin tapahtunut. Eli tosiaan tässä on uusi tämmöinen aika upea tämmöinen systeemi, missä rillata ja paistaa makkaraa. Tää on vastikään uusittu kotakeittiö, muurikka. Ja täältä löytyy kaikki upeat makkaranpaistoa. Tuolla on sitten muurikkapannua ja pystyy lettuja tekemään. Ja sitten on vähän sellaistakin puhetta tässä jo joku aika sitten, että tämä vetäisi paremmin, ja tosiaan tämä nyt vetää paremmin, ei tarvitse enää savussa istua, kun silloin oli vähän semmoista ja tämmöistä aikaisempina vuosina, kun täällä olin. Kerran on jopa täällä yötä ollut, ja se oli täällä kosken korvaa juotiin, ja no ei sitä nyt kauhean humalassa oltu, mutta pitihän se vähän, siitä on varmaan kohta, en tiedä, lähemmäs 10 vuotta. Joo. Se oli jotain aikaa, se oli kesäaikaa muistaakseni. Ja silviisiin. Tosiaan keli on haastava nyt ajella tuolla, että täytyy sanoa, että kyllä jos retro toimii tällä kelillä, niin silloin se toimii kyllä jatkossakin, että lunta tulee ihan vaakasuorassa ja just semmoista räntää isoina hiutaleina, ja tää tie, mikä tänne tulee noin 5 kilsaa, niin se on just tämmöistä mujeltamista, että meininki on just sen mukainen. Vauhit on mitä on, että yksi semmoinen asia siihen liittyen tuohon retroiluun ja mopoiluun liittyen, niin tuolla uudella vehkeellä nyt tuli vaan mieleen, että me en oikein tiedä mikä siinä sitten mahtaa olla, me jos pysähdyn johonkin vaikka risteykseen ja sitten jatkan matkaa sitten joko oikealle, vasemmalle tai suoraan tai ihan minne tahansa, niin se tavallaan se lähtö sitten tavallaan siitä painen kaasun pohjaa, niin se lähtee semmoista ryömintävauhtia siinä liikkumaan, ja siinä menee useita sekunteja ennen kuin se niinku hyökkää sitten vasta ja antaa niinku täyden kaasun, että jos jollain on vinkkiä heittää, että missä on vika. Sen minä tiedän, että kaasari on käytetty, sen minkä minä siihen laitoin. Se toimii kyllä muuten, paitsi että siinä saattaa olla se luistin vähän kulunut. Että jos se ei jotenkin pääse nousemaan sitten tietyllä tavalla ollenkaan hyvin. Että jos laskee kaasu ja sitten kun nostaa, niin se ei heti nouse siinä. Tämmöinen juttuhan voi olla. Ja toinen sitten variaattoriin liittyen, että etuvarin rullat on, jos ne on jotenkin juntturassa, niin ei, niin silloin varmaan oikein toimi. Mutta kyllä täytyy sanoa, että kun ajatellaan, kohta tulee taas kesäaika ja pääsee sitten niin kuin paremmin ajelemaan kuin tälleen talvella. Et kesällähän retroilu on mukavaa, talvellahan se on vähän semmoista talvimaista, että on viimaa ja kylmää ja pakkasta ja huonot kelit ja muutenkin, niin kyllä se on mukavaa taas päästä, kuulkaas ihmiset ajelemaan niin kuin turvallisin mielin. Se on ihan toisenlaista kuin tälleen talvella ajatellaan. Että ja sitten tämä retkeilyharrastuskin, niin tämähän on yksi semmoinen, että minä koitan niin kuin kyllä ehdottomasti pitää ensi kesänä, tänä kesänä, nyt tulevana kesänä, niin täytyy päästä Raajärvelle. YouTubessa oli hauska, kun joku laittoi, että Raajajärvelle. Voihan sen sanoa niinkin. Raajajärvi. Missähän on Raajajärvi? Onkohan semmoista tässä olemassa? Oho.
Mutta pientä tämmöstä videon poikasta, kun tää on tää retkeily nyt jäänyt vähän viime aikoina. Ei oo oikein ollut semmoista keliä tai semmoista paikkaa, mihinkä mennä ja tulla, niin sillähän sitä nyt sitten. Ja täällä on hienot puitteet täällä Outokummus, jos jonkinlainen matkailija täällä päin ja oot ja kiertelet, niin kannattaa tulla käymään täällä Outokummun Ravilahdissa. Täällä on myös muillekin kuin outokumpulaisille. Täällä on lasitettu kota ja sitten on tämmöinen pienempi tavallinen kota ja sitten on laavuja ja erilaisia retkeilymahdollisuuksia, kalastusmahdollisuuksia lähinnä lapsille ja sekä aikuisille, niin kuin lastenkalakeidasta ja muuta, että tämä on niin kuin silleensä monipuolinen paikka. Itsekin täällä on joskus lohia yrittänyt saada, mutta eihän siitä tullut mitään. Niin tosiaan on se vaan mielenkiintoista tää retkeilyn mullistava maailma ja mielellään mie kyllä retkeilen, se on ihan kiva, se rentouttaa ja se on semmoista mukava vapaa muotosta ja just semmoinen nimenomaan spontaani retkeily, mitä meikäläinen harrastaa, että mopolla Suomeen periaatteella ja sinne minnekä tie vie, niin sinne tie vie, että ei mitään sen kummasempia suunnitelmia, vaikka onhan minä kyllä vähän suunnitellutkin aina vähän turhan liikaa ja näitä kuvausjuttujakin jos suunnittelee, niin silloinhan se on niinku käsikirjoitettu. Eikä minä oikein tiedä, onko siinä sitten enää mitään järkeä. Voi vähän verrata siihen, että jos on oikein niinku semmoista käsikirjoitettua ohjelmaa, niin se on niinku, sinä tiedät miten sun päivät menee ja niin sun pitää suorittaa ne tietyt tehtävät ja sun pitää kuvata ne tietyllä tavalla ja sitten toimittaa se sinne tänne YouTubeen jossain vaiheessa editoituna ja se on kuin elokuvaa kahvelissa. Ei ole semmoista aitoa sitten, aitoa meininkiä minun mielestä. Se on vähän sama asia kuin nykyään kaikki pitää olla niin täsmällisiä ja YouTubessakin, niin täälläkin mainokset pyörii joka ihmeen videolla. Että tämä on kyllä ihan varma fakta juttu se, että vaikka minä saisin 1000 euroa kuukaudessa, niin minähän en mainoksia YouTubeen ota. Että tämä ei ole rahastamista varten tämä meikäläisen kanava, vaan tämä on harrastetta varten. Että tällä ei niinku ihmiset voi lahjoittaa sitten, jos haluaa tukea toimintaa, niin jostain jollain niinku muulla muotoa kuin videoiden mainoksilla. En minä halua niitä näytellä kanavalla. Minusta niin tyhmää aina, kun ne mainokset pomppaa siihen, että joka paikka on täällä jotain mainoksia. Mutta ei siinä mitään. Näihin tunnelmiin kohta pitää laittaa makkarat tulille ja koittaa selvitä täältä joskus vielä pois. Se on muuten oikeasti selviytymistä. Lasit menee huuruun, lumeen. Joka paikka on lumessa ja onneksi ei ole pakkasta sentään, että sellaista. Näihin tunnelmiin tällä erää nähdään taas ensi jaksossa. Se on morjentes.